Morjesta, se on Pulkkasen Joon rintajoupi autoliikkeestä täältä meidän ihan uudesta toimipisteestä Espoon Nihtisillasta. Hei, meille saapui tämmönen aivan loistava yksilö tänne tarjolle, Range Roverin Sportti autobiografi 2020 ja vasta meidänkin 40 000 kilsaa ajettu. Kyseinen yksilö, huippuvaruste, niin kuin totta kai pitää olla ja huippukunnossa. Huippukunnossa niin kuin näkyy tästä. Yes. Nyt päästään tähän niin sanotusti itse pääkallopaikalle tässä autossa, eli kuten näkyy, erittäin tyylikäs tämmönen valkomusta sisusta autossa. Totta kai nahkaisesti niin kuin kuuluu ollakin. Ja tosiaan tämähän on plug-in hybridimalli, löytyy Rangelta, 3 näyttöä, erittäin tyylikäs peli. Ja Meridianin äänentoista, ilma-alusta, adaptivakkari ja ei oikeastaan mitään puuta, mitä sieltä auto haluaisi. Lähdetään käymään lyhyellä koeajolla, niin päästään näkemään, miten tämä auto toimii käytännössä tuolla pihalla sitten tämmöisellä keleillä ja kesällä myös. No niin, päästiin tästä Rangella liikkeelle ja ollaan täällä Espoon Vilisen liikenteen joukossa justiin. Lähdetään testailemaan vähän ominaisuuksia, mitä tästä autosta löytyy. Eli kuljettaja ystävällisiä muun muassa panoraamakatto, eli lasikatto, erittäin mukava lisävaruste, varsinkin kesästä saa kattoa auki ja saa vähän parempaa valaistusta sisälle. Niin kuin sanoin, tuosta Meridianin äänentoista takaa aivan todella hyvän musiikkinautinnon ajaessa ja kaikille kyydissä olijoille. Tässähän tilaa tosiaan löytyy sitten ihan reippaasti. Helposti pystyy matkustamaan 5 matkusta ja oikein nautinnollisesti ja mukavasti. Muun muassa se, että jokaiselle penkille löytyy penkilämmittimet, edessä vielä totta kai viilennykset siihen päälle. Ja kyyti on mitä parhain, että kyllä ne britit silloin aikanaan, kun tätä autoa lähtenyt rakentamaan, niin todellakin on tiennyt mitä tekevät. Että on suunniteltu kyllä jokaiseen ympäristöön, mitä voidaan autolle keksiä. Että maanvara on todella hyvä, valot on todella laadukkaat, digimittarista, 3 eri näyttöä auto sisällä. Täältä pääsee kaikki musiikkivalikot, radiovalikot, totta kai lämmitykset. Löytyy myös tuulilasin lämmitin, eli se, ettei tarvitse paljon käyttää jääskrabaa siihen, että saadaan tuulilasi siistiin kuntoon heti aamusta, kun lähtee kotipihasta. Ja tää on kaikin puoli erittäin fiksu peli. Tämä plus 4000 autoa löytää osoitteesta rintaviivajouppi.com. Nyt ei muuta kuin terhakasti kaupoille. Koko kansan autokauppa. Rintajouppi.com.